Hei, tässä tulee kirjavinkki nuorille. Harri Veistinen ja Teemu Juhani, revontuliefekti ja oranssit tiput. Valentin on herkkä poika ja hänen vanhempansa ovat ylisuojelevia. Mutta yhtenä päivänä Valentin huomaa, että kaikki sorsat ovat oransseja. Kukaan muu ei näytä huomaavan tätä erikoisuutta. Tämä on hauska ja jännittävä kertomus. Ja tämä loppu on todella yllättävä ja koskettava. Tämä sopii myös äänenlukukirjaksi ja tästä sarjasta on myös tullut toinen osa.